Oikein hyvää päivää YouTuben kanssa. Nimittäin tästä lähtee pitkästä aikaa uusi pelailu nimeltään Lost Planet 2, joka kuuluu taas Skifi-genreen, kuten kaikki tai suuri osa minun kanavani peleistä. Lost Planet 1 oli mielenkiintoinen kokemus ihan siitäkin syystä, että se oli aika raskas peli. Se oli Xboxille, myös PClle. Ainakin oman käsitykseni mukaan myös PC. Ainakin Xboxilla kyseinen peli löytyy, ja mitä mä pelasin sitä joskus aikoina, niin mun mielestä ihan kiva. Tästä kakkosta mulla ei ole minkälaista harmaa taavitusta, minkälainen tää on. Tää piti ostaa todellakin, ei ennakkoon, mutta sitten kun se julkaistiin, eli mikä 20. päivä tätä kuta se oli, niin julkaistiin kumminkin. Niin, katsotaan sitten, mitä tästäkin sitten tulee. Skifi-peli kyseessä siis, jonkinlainen planeettamättö. En tiedä, mitä tästä voidaan odottaa. Mutta kyseessä on kumminkin suora, ilmeisesti suora konsolikäännös. Mä en ole sata varma tästä, mutta voisin olettaa, että aika suora tai suorakohtainen konsolikäännös tämäkin peli. Vähän niin kuin Transformers, minkä mä arvostelin silloin siellä omalla kanavalla. Eli, niin, joo. Windows Liveä käyttää, joten jos joku pätkii täällä, jos ette kuule jotain, niin sanokaa kommentteihin, koska mun pitää korjata kaikki asetukset varmaan moneen kertaan tässä pelailun aikana. Ihan siitäkin syystä, että tuo live, Windows Live, on vähän semmoinen hassu juttu, joka pelille taustalla. Ja siitä johtuen sitten joudun vähän säätämään asetuksia pelin kuluessa. Mä pelasin Chapter 1 asti, eli siis prologuen läpi. Kattelin, että minkälainen tää peli on, miten asetukset toimii. Kuuluuko mun ääni ensinnäkin taustalta, niin kuuluu ihan hyvin ilmeisesti. Toivottavasti, en tiedä, renderoinnin jälkeen sana saattaa vaihtaa brightnessia ja äänen kuuluvuutta, joten ongelmia varmasti tulossa tässäkin, joten ottaa friendly fire kokonaan pois. Ja ikävä kyllä, tätä peliä pystyisi pelata co-opina maksimissaan 4 pelaajan kanssa, vähän niinku Left 4 Deadia, mutta koska minulla ei nyt kyseisiä henkilöitä ole paikalla, niin minä pelaan ja jatkan tätä peliä ihan yksinään tai aloitan mieluumminkin. Joten kannattaa, mikälainen peli on kyseessä. Tuleeko tästä mielenkiintoinen? Tuleeko tästä turhuus? Tai ainakin saadaan tämän Ghostbustersin tilalle ainakin yksi peli pyörimään sitten Starcraft 2 kommentoinnin ohella. Joten nämä latausajat saattaa olla aika pitkiä, joten tehdään silleen, että mä mieluumminkin skippaan ne noista videoista pois, ainakin yritän. Ja katsotaan sitten alkuintro. Of the after trial era, half a century since colonization began on the planet of EDM-3. During the colonization, some of the settlers rebelled against Nevek, the planet's colonial military enterprise. These rebels came to be known as Snow Pirates. There's three. One's wounded. Easy pickings. The so-called Snow Pirates fought until they forced Nevek to withdraw from the planet in 182. No! Stay with me, kid! Found power source known as thermal energy. The Snow Pirates utilized the Harmonizer, a device which gave them superhuman regenerative abilities. Thank you.
Looks like it got us this far. The advent of the Harmonizer intensified the Snow Pirates' battle with the native Aigrid, the source of thermal energy. This conflict began to radically transform the planet's frigid environment. It is AT-12, and EDM-3 still shows no signs of being able to shake off the chaos that envelops her. Just. Se on muuten hauskaa, että näissä introissa näytellään, että miten jotkut välipomot tai pomot tapetaan. Niin mä vaan luulenkin, että toikin yrkki, mikä tuossa äsken maan alta syöksyy tai jään alta, niin se on joku pääyrkki. Ja mun pitäisi tappaa juurikin noin, miten äsken näytti, että raajat ensin ja sitten perseeseen jotain kuteja, ja sitten se jäätyy ja tuhoutunut. Ei se mitään. Joskus peleissä on tämmöisiä pieniä, en mä tiedä, lipsahduksia tai sitten tarkoituksen laittu pieniä hinttejä. Hinttejä. Anteeksi, kamala englanninkielinen paska huumori tässä, mutta siis vihjeitä, jos nyt suomennetaan se hinttiin, niin tommosia juttuja pistä sitten, tai vihjeitä noihin introihin ja välidemoihin. Mut kuten huomaatte, loading aat on suht pitkiä tässä pelissä, se ei tollakaan johdu koneesta, vaan varmaan johtuu siitä konsolikäännöksestä nimenomaan, että se on vähän tehty perseelle jostain kumman syystä, niin tehdään silleen, että mä katkon nämä loading-pätkät aina silleen, että jatkuu sitten heti sen jälkeen, ettei se teidän hermoja sitten paljoa siellä syöstä. Ainakaan toivottavasti kovin paljon, mutta saadaan sitten vähän pelailua pienemmäksi senkin ohella, että ei tarvitse turhaa odottaa turhuutta, kun mitä täällä paskaa puhuu. Stolen VS. I don't know if there's enough thermal energy to last us. We barely have enough to go around. If we have to activate our harmonizers, we're done for. Hey, I got a life form reading just up ahead there. Copy that. Multiple readings too. Aigrid? That'd be a godsend. I say we move in, take him out, and grab the thermal energy. Ja jälleen kerran pahoittelut siitä, että jätin Steamin tuolle taustalla, siellä kuuluu noita Steamin ääniä. You can change the control type by pressing S to bring up your BDA. On kyllä hieno PDA, pakko myöntää. Mission info optional PC settings, key configuration, PC settings. Sekin pitää erikseen sanoa tuolla. Kaikki settingit on tosiaan hailla, joten jaa, niin tässä tosiaan pystyy irrottamaan näiltä meidän volkkereilta aseita. Mut kattokaa, ensimmäinen asia, joka paistaa tässäkin pelissä mieleen, on tää. 4 eri paikkaa, tai siis itse asiassa, onko tässä 8? Jep, kyllä. Kun saat Gatling Gunin tai tän aseen, mountatun aseen tosta irti, tommosesta volkkerista, niin sä pystyt mennä 4 tai 8 eri suuntaan tällä kaverilla vaan. Joka on kyllä Capcomin tapaiselta yritykseltä aika surkea juttu kyllä. Siis muuten tässä pelissä on suht vapaa tunnelma kävellä third personina. Mutta sä tämän huomasin, kun sä laittaa Gatling Gunin käteen. Sä pystyt vaan 8 suuntaan mennä, joka näyttää todella typerältä. En tiedä sitten, korjaantuuko jossain vaiheessa, onko tää prologia jotenkin pukattu tai jotain, mut ainakin tämä kohta tässä on aika tyhmästi tehty. Ei nyt käytetä sitä ollenkaan. Ja se, mitä mä ymmärsin tästä pelistä, on se, että tää T-Ink Supplier, eli just tää, mitä mä tässä kerään, tommonen oranssin näköinen löllö tuossa maassa, niin se on jonkinlaista energiaa, jota mä voin käyttää. Mä voin jakaa sitä omille kavereille, jos mä haluan. Ja samalla mä pystyn käyttämään sitä avaamaan jotain tämmösiä lokeroita ja astioita. Ja niiden sisällä on sitten kaikenlaista hauskaa. Sen mä tästä prologueesta ainakin ymmärsin. No siellä on jotain pikkuerkkejä taustalla. Tämä on tosiaankin tämmönen esittelyjuttu vaan. Ei liity tähän tarinaan juuri millään lailla. Mutta kuin se, että sieltä tuli taas Snow Pirate, ei tuli ja
me ollaan nyt Snowpirate tuolla Venäjässä ja... Ja en sit oikein saanut mitään muuta irti sitäkään hemmetin tarinasta. Ei oikein kunnon intro tossa alussa tullut, kun pelkkä tämmönen tappelu vähinä. Mikä se on? Mites sieltä oikein paljastuu? Senkin muuten muistaa, että Lost Planet 1 mä kokeilin joskus demoa. Ilmeisesti PC:llä joo. Niin se oli niin helvetin raskas peli mun koneelle silloin aikoinaan. Mä en pystynyt pelaamaan ollenkaan sitä. Niin mä pelästyin tätä kakkona samalla. Vaikka tää käyttääkin DirectX 11, eli sit uusinta DirectX:ää, niin ei tässä ole mitään ongelmia. Eikä kyllä pelikään näytä kovinkaan hienolta, ainakaan tää lumimaisema, mutta saattaa sit loppupeleissä varmaan näyttää. Kannattaa myöhemmin. Joo, tämän loading kohdan jälkeen mä leikkaan kaikki pois, olen hiljaa. Anteeksi, unohdin taas sen, mutta... saa nähdä. Saa nähdä, minkälainen tämä pelin grafiikka on kokonaisuudessaan. Mä kumpikin uskon, että varsin hieno. Onhan tämä toki viime vuonna julkaistu peli Xboxille. Vasta tänä vuonna, tänä kuukautena itse asiassa julkaistu PClle. Joten en tiedä, onko sitten grafiikassa jotain ongelmia vai ei. Tosiaan 2-4 co-op-peli Lost Planet 2 ja achievementit ja kaikki on Windows Livenä mukana, niin kuin yleensäkin. Mutta live on vähän semmoinen paska juttu omasta mielestäni. Steam toimii paremmin siinä kuin live. En tiedä. Windows vähän kussu senkin. Ja tosiaan tämmösiä dataposteja pitää avata, tässä lukee itse asiassa. Activate a data post to approach it and rapidly tapping Q. Activating the data post will increase your battle gauge, display the map on radar and create a respawn point. Mä muistelin semmosen arvostelun tästä pelistä, jossa sanottiin, että tässä ei ole respawn pointteja missään muualla kuin kentän alussa. Sitten mä olin ihan ihmeessä, että eihän toi voi pitää paikkaansa. Capcom tekisi kyllä aikamoisen virheen, jos semmosen tai semmonen huhu olisi totta. Niin ilmeisesti nämä arvostelijat ei ollut kattonut noita datapostia siihen malliin, että ne olisi jotain hyödyllisiä esineitä pelissä, koska siis tosiaankin pystyy respawnaamaan, jos kuolee. Varmasti parempi peli tämäkin multiplayerinä co-opina, mutta pelataan nyt yksinään, kun kerran aloitin pelailemaan. Jos mä nyt osaisin käyttää tätä mun harppunaa, mikä siinä lukee. Every time you die, your battle course level is reduced. When the battle course reaches zero, it's game over for you and your team. No, se on taas lohduttava tieto. Tietää, koska tulee game over. Mitä se tässä lukee? You can shoot thermal energy, the ink, to your teammates by rotating scroll wheel down to switch to the T-Ink supplier. Once equipped, use the left mouse, right mouse button to shoot the ink. You will also come across N boxes that contain valuable items. Shoot them with T-Ink to open them. Niin kuin mä sanoin äsken, tässä pystyy tätä T-Inkia käyttämään ja sillä avaamaan nämä jutut. Se on aika omituinen tapa avata näitä, mutta toimii kumminkin. Niin, ja sen vielä, että kontrollit on aika hämärät tässä pelissä, jos ihan suoraan sanotaan. Ah, siellä on mutta semmoinen iso örvely. Iso orgi. Mitenkään mä sen muuten tapaan? Tällä varmaan. Oi, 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 rocket launcheri. Mitä sille tapahtuu oikein? Dude! Tää lentää jotain örkkejä. Kuolikohan se? Oi! Se pitää ladata. Mitenköhän minä tapan nää? Jaa, ilmeisesti ihan vaan tällä. Kyllä.